Niin, mulko silmä. Heissän heissän kaikki. Se on 17. joulukuuta. Jostain syystä aina uuden videosarjan aloittaminen on mulle todella, todella jäistä. Niinku ei mitään rajoitusta. Haluan tulla sua kyseleimisen, sä rikki menee, sä jätät jäljen mun sydämeen. Täällä mä oon, niin kannakin sun, nousen pystyyn jos kaadun. No, ehkä me rikotaan tai jää tässä jossain kohtaa viikon aikana. Ja päästään kuvailemaan kunnollista materiaalia toivottavasti. Mutta tämä siis viittasi siihen, että ei tehdä tänään mitään sen erosempaa aloitusta tälle videosarjalle, jota en ole vieläkään nimennyt, koska miksi ei. Vielä on tosiaan kohta lähemmäs 11. Osa teistä varmaan muistaakin, kun mä teen tuossa alkuvuodesta Meksikoa, millähän nimellä se kulki, tiedotus, liian pitkä tiedotusvideo tai joku tällainen. Kyllä itse asiassa nyt otin sen joka oikeasti pois julkisuudesta, koska otin että yhtäkään videota sieltä ei tullut, koska kun olen jo olen videolle itse asiassa jo kertonutkin, niin videomateriaalit korruptoituvat valitettavasti sieltä. Sitten kun tulee seuraava matka, joka nyt varmistui tuossa noin puolitoista kuukautta sitten, niin yritän parhaani mukaan korvata tämän oikeastaan minusta riippumattoman virheen. Tulen siis todellakin kaikki nämä pätkät varmuuskopioimaan, jotta edes jotain videomateriaalia saadaan sitten joskus aikanaan teillekin ulos. Mä vihan pitkää introja, mutta mä jaksan kyllä puhua niissä todella paljon. Joten jätetään nyt oikeastaan tää ilta vielä siihen, että kohtapuolen pitäisi mennä nukkumaan. Noin 7,5 tunnin päästä on herätys. Sitten siinä vähän ensimmäisen virallisen päivän aloitus. Rumpat. Tehdään, kunnes lähdetään sitten matkaseuran mutsuja hakemaan kentältä. Ei kentältä, kun kotoa kentälle. Ja no, loput tuleekin sitten näkymään tässä tarjossa. Mulla on oikeastaan sen suorempaa, että tervetuloa todella paljon mukaan tähän näin. Se vielä mainittakoon tästä mun kaoshuoneesta puolta. Löytyy itse asiassa mun valmiiksi pakattu matkalaukku. Mä en siis et kauheasti tiedä, mitä se sisältää. No siis perusjutut, mutta niin kuin mitä tarkalleen ottaen. Löytyy ne katsoa läpi, vaikka minä olen erikseen kyllä kielletty. Tää olen paha poika. Käsipakas pitäisi varmaan tässä vielä tämän päivän puolella laittaa kuntoon. Ennen kuin yritän nukkua, siitä ei kyllä tule yhtään mitään, koska kello on aika vähän vielä. Mulla pitää olla paljon kaikkea infottavaa, mutta nyt mä oon vaan silleen, whatever. Joo, eikä mulla sitten mitään muuta. Eikä mulla sitten muuta. Palataan. Jai niin, hei. Mulla ei vielä tällä hetkellä kuin joku noin 11 gigaa vapautetilaa kuvattavaksi. Niin, mun pitää taas vielä muistikortit tyhjennellä, puhelimet puhdistella ja niin edelleen, jotta saadaan semmonen 30 gigaa, niin ne ei ainakaan lopu kesken. En myöskään sitä ymmärrä, mitä mä saan Meksikossa kulutettua 26 gigaa 10 päivään. Mitä? Noin 10 minuuttia on 1 gigaa, ne laskekaa siitä sitten ihan ite, niin voi huhhuh. Mä luulen, että mun keskivertopäivä tulee olemaan jotain 12 minuuttia. 8 olisi ehkä semmonen niinku ideaali, jonka mä haluaisin tehdä, mutta mä puhun joka päivä hirveästi liikaa asioita, niin se sitten taas vaikuttaa videon pituuteen hyvin paljon. Nyt mä lupaan viimeinen asia. Musta tuntuu, että mä taas haippaan tätä niinku videosarjaa ihan liikaa, ja sitten jo näin neljäntenä päivänä mä oon silleen, en mä jaksa. Kuva oikeasti kaikkea, mitä sä teet. Ja päivät tulee taitettavasti varmaan aika paljon myös niin kuin toistamaan itseään, joten kaikki ei tule ole niin mielenkiintoista katsottavaa. Mä oon puhunut ihan liikaa. Nähdään huomenna. Avanteralla tästä kohtaa mä aloitin mun Assy, kyllä, kuvauksen, vai mikähän ihme videosarja olikaan. Tästä, no niin, heipä hei. Joo, ei. Tällä kertaa ei tehdä sitä, vaan Pitäis tehdä nyt tää... Jaha, tulee snappia. Teoretin tyhjennys ja laukun tsekkaus. Nopeasti, mutta huolellisesti. Ei tuu onnistu. Mulla herätys tosi alle 7 tunnin päästä. Kaikki kiinnosti. Mut nyt. Lähetään tsekkaa, mitä tää pieni, paskanen laukku on syönyt. Ei ihan vaan sneak peekkinä. Todellakin ton paskaisuuden takia. Toi sama laukko ei palannut enää Suomeen. Siitä sitten lisää myöhemmissä jaksoissa. Avataan hänet. Mä oon tajunnut tota itekään. Ai, tuli suoraan jalalle. Ai, tuli suoraan jalalle. Sellaiset setit sieltä löytyy. Tossa varmaan mun vaatepuoli. Ja mä sanon vielä kerran, että mä en tosiaan tiedä mitä tää sisältää, siis tasan tarkkaan. Koska musta tuntuu, että puolet jutuista lähtee vaihtoon. Ja miksi tää vetoketju on näin himmetin vaikea? Koska tää on ihan sairaan täynnä. No shit, Sherlock. Meh. Mun pitäis olla hiljaa ja mä nauran täällä ihan tää böösissä. Tääs pieni sneak peek. Mä feilaan videossa. Mä nauran itselleni. Sitten mä otan uudelleen. Ja sen itseni kärämisen jälkeen, joka kestää saan sekunnin. Ja jatkona. Niinkun... That's my way to YouTube. Eikö mitä? Niin kuin nytkin. Pari hauskaa naurahdusta ja juttu jatkuu. Mutta joo, salamun ei tarvinnut erikseen esitellä kaikkea hienoa, mitä tää syö. Että mä nyt vaan ihan juttuja, mitä pitää ja laitan ton kiinni ja katsotaan 20 sekunnin päästä. Haluan tulla sua kyseleimisen, sä rikki menee, sä jätät jäljen mun sydämeen. Täällä mä oon, niin kannakin sun, nousen pystyyn jos kaadun. Kaikki varmaan kiinnostaa, mut nyt hei stoppaa. Mulla on päällä nää, mulla on täällä nää, toi rimmas. Vaatteita ei siis pitää lattialla, mutta vihaajat vihaa, kun kuuntelen tätä kyseistä kappaletta. Kello varten yli keskiö. Tilanne näyttää tältä. Mä sain tämän puolen kuntoon. Ja se on kaikista siisteemmin laitettu.
mä joan tosiaan puhun hiljaa, koska täällä on hiljaisuus totta kai. Mutta nyt otan tää kiinni. Se ei kyllä tule onnistumaan, koska tää on niin hemmetin lihava. Mutta joo, ja sitten otan vielä toi puoli nopea. Sitten käsipakasi, varmasti toi, tai joku vastaa. Älkää huolta, toi on siis leluose, mutta niin. Tän taas laittaa varmaan kuntoon, en ota siis tätä mukaan, hehe. Sitten kortti tyhjentää. Mä eikö samoin osaat sanoa 5 kertaa, mutta palataan. Mä en tiedä. Joo, no siinä toisessa puolessa matkalaukka ei sitten mennytkään kovin pitkään. Sillä se oli ihan hyvin pakottu. Muutamia jutun lisäsin. Tuolla oikeastaan vielä noin mun hygieniatuotteet, mutta käy vähän massiivisempia tuotteita. Painit jääni matkakokoisen jaksa. Ja nyt onnekin siellä sitten. Hän pitäisi laittaa kiinni jo. Noin. Ja nyt on sitten tosiaan toikin kiinni. Ja myös on se, että mä en kyllä ajokortilta ja ulkomaan yhtään mitään. Niin kuin henkkarina. Heitetään tää tosiaan kiinni. Noin. Ja sitten sieltä. Vetsko, joka nyt ei ole ihan kohdillaan. Sitten lähdetään varmaan miettimään tätä käsipakoasiaa, mitä mä tällä teen. Täällä on vielä sekosortu, guess you know. Noniin, se olisi sitten vähän niinku siinä. Tässä välissä mun on kyllä ihan pakko käydä yöpalaa, koska niinku söneen tasan 2 kertaa. Viimeksi sitten mä otettu. Joo, niin nyt tuli koirta sen pitkäksi tää kahdettuun mun videoihin ja... Ja nyt heti alkuun kaikille, jotka tulee sinne kommenttiosaan spammaamaan, että vittu minä olen eläinräkkää ja tai että en ota huomioon riskejä, että hän voi tippua sieltä tai jotain tällaista koirista pitää sanoa se. Mutta niin hän on siis itse tämän asennon oppinut. Sitten kun sen pitää tuossa hartalon balanssissa, niin se itse tykkää siitä asennosta. Ja kyllä, otin tämän tietoisen riskin siitä, että kun molemmat käteni tekevät jotain muuta, kun pitää siitä kiinni, niin se voi sieltä tippua. Mutta tuossa vain hallinta. Go. Myös F2 mä löysin vähän lihistä. Ja puroilla pyörköillä, koska miksipä ei. Ja ihmisten katto oli tosiaan myös juteltua. Nyt sitten homma jatkuu hänen merkeissä. Noni, kuvataan kerrankin näin päin. Ei oikeasti kerrankin mua ahdistaa olla hereillä. Kello on 1. Alle 6 tuntia, ei tule yhtään mitään. Alle 8 tuntia, mä en nouse sängystä. Mä en ihan oikeesti keksinyt paljon paskaakaan mun käsipakasin pakottavaa. Sen mä tarvii paljon mitään. Passit, kuvaukseen liittyvät jutut, passi, aurinkolasi, jotain avainsilmälasi. Niin kuin siinä se on. Ja puolet noistakin on turhia. Mut nyt, niin kuin olettaa saattaa, tai niin kuin te näette, niin kello 2:01 yöllä. Maistan se. Miks tää on niin vaikea sanoa? Siis mä oon just lähdössä siirtelemään tiedosta ja tästä puhelimelta koneelle, jotta mä tosiaan saan muistia. Mä oon sanottaa ihan liian monta kertaa, olen pahoillani siitä. Tää valaisu on tällä hetkellä todella on mikä good. Ja mun puhelin on muuten johdotettu tohon, niin myöskin kuvakulmaan mitä on, mutta... Jos on tosiaan, että tää kontentti ei nyt tuolla mitään kovin hienoa tässä nyt yössä edessä, koska mä oon vaan niin keskittynyt siihen, että mä saan nopeasti kaikki jutut pois ja sitten nukkuu, koska niinku... Kyllä tiedät, että mä oon sanonut sen niin monta kertaa. Nyt valitettavasti saa nähdä kaikki mun failinimiä, mutta sinne on tekoläjä menossa. Ties kuin mut gigaa nyt jo 1.3. Pistämme tämän jäljellä. Juu vittu syö. Kattakaa nyt paljon liirrettä. Siis täältä näyttää todella, todella väsynyt minä. Kiitos hei tiedosta. No niin, ja nyt se kuuluu se 1.5 on saavutettu. Musta tuntuu, että mun silmät on siis niin palannut kiinni, niin sattuu, särkee. Mä haluan nukkuu, mun piti nukkuu. 3 tuntia sitten mä tiedän, mutta nyt otan kone, lähetään nukkuu. Mä ajattelin, kun mä voisin sanoa, että mä nautin, että mä saan nukkua, mutta mä saan nukkua 5 tuntia, niin mä en nauta siitä. Kiitän tämän päivän saalotoon. 5 tunnin päästä.